Tänään 8.4. verkko-opetuksessa käsittelemme myös palveluiden tuotteistamista. Tämä sen takia, koska myös työntekijänä sekä työnantajana on hyvä pohtia, herätellä sitä sisäistä yrittäjyyttä ja miksei sitten toivottavasti tulevaisuudessa ulkoista yrittäjyyttäkin, että kuinka minun palvelu ja minun ammattitaitoa tuotteistaisin. No, sana tuotteistaminen ei varmaan ehkä kaikille ole tuttu, mutta jos niin kuin ajatellaan silleen, että yksinkertaisesti, että sinulla on joku tuote, se on meidän alalla yhtä kuin palvelu, eli meillä on hiusten leikkaus esimerkiksi aiheena, ja haluaisin siitä hiusten leikkauksesta tehdä nyt jotain muuta kuin markkinoivamman esimerkiksi tuotteen asiakkaalle, niin kuinka minä lähden sitä sitten suunnittelemaan? Tämä täytyy jotenkin sisäistää, että se tuote on yhtä kuin palvelu. Eli monet aina ajattelee, että se tuote pitää olla jotain konkreettista, mutta muistakaa, että se teidän palvelu, mitä te teette käsillä tai sitten suulla, eli esimerkiksi asiakaspalvelu, niin se on sitä teidän tuotetta, mitä te markkinoitte ja myytte eteenpäin. Toki te olette nyt pohtinut siellä vuosikellossa sitä markkinointia, mutta nyt pieni pätkä täytyy löytyä kirjoitelmasta, miten, kenelle tai kuka tekee, kuka vastaa, mitä maksaa tämä tuote kautta palvelu, minkä minä nyt tuotteistan tälle asiakkaalle. Voitte käyttää sitä teidän markkinoinnin vuosikelloa apuna niin, että katsotte sieltä jonkun kampanjan, mitä olette sen vuoden aikana ajatellut siellä yrityksessä tarjota, ja sitten pohtia siihen markkinointiin joku uusi hoito, muoto tai hiusten leikkaustapa, tyyli, tai se voi myös olla hiusten värjäykseen, ihan mihin vaan teidän omaan ammattitaitoon liittyen. Tai sitten kun teillä on näitä muita ammattitaitoja, niin kuinka voitte ne liittää sitten tähän hiusalan ammattiin. Otetaan esimerkkinä tosiaan se hiusten leikkaus. Pelkkä hiusten leikkaus ja pesu on hyvä palvelu. Se on ilman muuta palveluista varmaan käytetyin. Mutta jos nyt lähdetään niin kuin pohtimaan, että halutaan tarjota siihen jotain ekstraa, sinulla on vaikka otettu jotain sampoopulloja, joista nyt haluat tehdä jonkun kampanjan, niin lähde pohtimaan, että miten sä saisit siitä hiusten leikkauksesta myyvän tuotteen. Tosiaan tässä on nyt näitä apukysymyksiä, mitä, kenelle ja kuka tekee, kuka vastaa, mitä maksaa siihen teidän pohdintaan. Asiakkaan näkökulmasta kannattaa myös pohtia, että mihin se tuotteen, kuka tilaa sen hiusten leikkauksen ja ehkä sen ekstra hiusten leikkauksen, niin kuka sitä tarvitsee. Ja tosiaan mitä se palvelu sisältää, eli jos siihen kuuluu hiusten leikkaus ja pesu, mitä muuta siihen voi kuulua ekstraa. Mitä palvelun laatukriteereitä, mitä siihen sisältyy ja kuinka paljon se maksaa. Maksaa sekä sinulle ehkä työntekijänä, yrittäjänä, kun sitten taas se, että kun tarjoat sitä palvelua sille asiakkaalle. Ja sitten, että kuinka sinä ehdit tekemään, kuinka paljon sinä ehdit niitä päivässä tekemään. Et jos ne on niin isoja kokonaisuuksia palvelun, että olet tuotteistanut sen palvelun niin laajaksi, eli että se vie aikaa, se hiusten leikkaus esimerkiksi tässä tapauksessa ja ne kaikki muut oheispalvelut, mitä olet siihen suunnitellut, niin vie aikaa tunnin tai puolitoista. Tai jos se normaalisti veisi sen tunnin ja nyt se veisikin 1,5 tuntia, niin millä lailla sinä voit sitä
kuinka monta palvelua sinä voit tarjota päivässä ja onko se tosiaan kannattavaa sitten, että se täytyy niin kuin pohtia kaikilta kannoilta. Tässä on nyt tämmöinen pieni prosessi ja se, että voit täältä lukea, että mitä se, kun se palvelutuote on tuotteistettu ja kun otat sen käyttöön ja kuinka voit sitä myydä eteenpäin. Luen, nämä löytyvät sieltä Moodlesta, samoin kuin tähän nyt avaan alle tämmöisen tuotteistamisesta kertovan materiaali, mikä löytyy Moodlesta, niin lue selkeästi nämä läpi ja pohdit sen jälkeen vasta, että mitä palvelua sinä voisit tuotteistaa. Tässä on tehty tämmöinen kaavio, että mitä siellä pääpiirteittäin täytyisi löytyä. Eli ensinnäkin sinulla on se asiantuntemus tarjota sitä tuotetta palvelua. No sitten tietenkin, jos yrityksen strategia on se, että kaikille kaikkea, niin onko se nyt riittävä tai onko, jos on ekologinen tai yritys on ajatellut, että palveluita tarjotaan vain miehille, niin miten se tuotepalvelu sitten suunnataan? Kenelle se suunnataan? Missä tulee se tarve? Miten se valmistetaan se tuote kautta palvelu? Ja sitten kuinka sitä myydään sitä? Missä ajanjaksossa se otetaan käyttöön? Onko se ympärivuotinen vai onko se vain se sinun markkinoinnin vuosikellosta valitsemasi ajankohta? Ja sitten se, että kuinka sitten seuraat sen tuotteen palvelun kehittymistä, voisiko sitä vielä vähän parantaa. Ainahan pohditaan, että kun saat jonkun idean, niin kokeilet käytännössä sitä ja sen jälkeen sitten vielä vähän parannat sitä seuraavaan kertaan. Ja sitten kuitenkin se, että kuinka sinä saat tosiaan toimitettua, eli tässä tapauksessa markkinointuu sille asiakkaalle sen palvelun. Tämä on loppupäivän teema. Jatkamme tätä huomenna lähipäivällä ja pohdimme sitä ihan sitten yhdessä luokkatilaopetuksessa. Ja tämä on yksi asia, yksi kriteeri, arviointikriteereistöstä löytyvä arvioinnin kohde, että osaat tuotteistaa sinun ammattitaidollasi olevan palvelun. Eli loppukirjoitelmasta täytyy löytyä palvelun tuotteistaminen, esimerkiksi otsikolla palvelun tuotteistaminen. Samoin tämä liittyy minun mielestäni erittäin hyvin siihen verkostoitumiseen, eli jos nyt kirjoitat sitä kirjoitelmaasi niin, että olet ajatellut laittaa tämän tuotteistamisen ja verkostoitumisen yhteen, niin nämä käyvät kyllä hyvin käsi kädessä siinä. Mutta tästä jatkan kysymyksen laadintaan tuonne Moodle-alustalle, keskustelupalstalle. Käykää siitä kysymyksestä, jonka sinne asetan, keskustelua ja sitten muuten me jatkamme keskiviikkona lähiopetuspäivällä ja muistakaa, me olemme siellä Kirkkokatu 1111 tilassa.